tässä Tarja Mäkinen ja tällä kertaa vähän taustaa tästä, mitä on tapahtunut ennen kun olen tämän ajatusten luvun julkaissut ja siitä johtuvat uutiset ja riidat ovat sitten päivän puheenaiheena. Suomesta kotoisin olevana, köyhästä maatalosta kotoisin olevana kustannetulle saimme Unescolta apua saappaiden ostoon koululaistelle tien turvaamiseksi. Ja sitten tämä maalaiselämä innosti eläinten parissa työskentelemään, saimme siihen myös usean vuoden koulutuksen. Ja työskentelin eläinten parissa, kunnes sitten lopetin tämän eläinten lisäämistyön 90, jolloin siirryin työsuojelupiirin palvelukseen toimistoapulaistöihin. Sen jälkeen, kun olin jo opiskellut itsekseen toimistotekniikkaa ja tietokoneohjelmia ja kaikkea siihen liittyvää usean kurssin myötä. Toimistoapulaistyöni muuttui useamman kerran teoreettisesti, koska titteli vaihtui, palkkaluokka vaihtui ja jossain vaiheessa olin 50% mikrotukihenkilö ja 50% tavallinen toimistopiika, mukaan lukien se, että olen tämän toimiston puhelinvaihteessa joskus koko päivän, joskus ruokatunnin siihen aikaan, kun päätoiminen puhelinvaihdehenkilö oli lomalla. Ja viimeisessä vaiheessa olin 100% mikrotukihenkilö, joten olin koko päivän toiminen tietokonehenkilö. Ja tältä pohjalta myös siinä vaiheessa sitten, kun avioliiton myötä tänne Yhdysvaltoihin muutin ja tämä työlupa täällä antoi minulle mahdollisuuden työskennellä kielitaidosta. Kielitaito oli sen verran heikkoa, että oli vaikea saada tällaisia töitä, mihin liittyy kirjoittaminen ja puhuminen. Mutta sitten myöhemmin näitä tietokonetöitä hain ja tällä pohjalla sitä oli sitten hyvä hakea, koska oli ollut koko päivä toiminen tietokonetyö Suomessa. Ja siihen näihin juoruihin liittyy se, että jotkut edelleenkin ajattelevat, että minulla ei ole mitään muuta kokemusta kuin lehmänhoito, lehmän lypsäminen. Se ei ole totta. Ja se, että tätä eläinten lisäämistyötä täällä en ole tehnyt, koska siihen en ole saanut täällä lupaa. Täällä on systeemi erilainen, enkä ole kiinnostunut hakemaan sitä lupaa, koska terveyssyistä, stressisyistä sen jo lopetin Suomessa 90. Ja ne, jotka edelleen siihen painostavat, niiden pitäisi ymmärtää se, että jos se työ ei sovi, niin ei sitä kannata väkisin lupata. Ja myös sellainen paine on, että jos olen ilmoittanut, että minulla on 5 vuoden kokemus maatalousalalta ja täällä esimerkiksi bensa-asemat lasketaan maatalousalan laitoksiksi tai työpaikoiksi, koska täällä lasketaan, että bensa tulee maalta, koska se tulee maalta. Suomessa ei sitä sillä tavalla ajatella, mutta kaikki tankkauspaikat täällä on maatalousalan tarkastuksen alaista. Ja tästä ajatusten luvusta
kun näiden vaikeuksien jälkeen yritin sitä omaa yritystä ja samalla tein sitten tutkimuksia, kun ihmettelin, kun mitkään poliisit eikä terveydenhenkilökunta ja mitkään tahot ota asioita niin hoidettavakseni ja selvitän niitä, ja nämä rikokset minua kohtaan edelleen jatkuivat. Jotkut ajattelevat, että tästä ajatusten luvusta ja jos syötöstä on jotain apua ollut, voin antaa sitä esimerkin, minkälaista syöttöä siellä on ollut. Esimerkiksi jos minulla on sininen pusero, ne väittävät, että puserosi on punainen. Ja me sanoin, että ei, se voi olla punainen, kun se on sininen. Ja he väittävät, että jos et sano, että se on punainen, tapetaan. Ja vaikea se on sanoa, että on punainen, kun se ei ole punainen. Ja sitten jos vahingossa sanoo, että se on punainen, niin sitten sanotaan, että se on hullu. Eihän se edes ymmärrä mitään, mitä se puhuu. Että sillä on sininen pusero, jos sanoo, että se on punainen. Ja tällä perusteella, koska tällaista aivan turhaa roskaa on syötetty, tietysti siellä on ollut kaikenlaista todenperäistäkin, niin ihmiset ajattelevat, että minun puheellani ei ole mitään merkitystä. Miten se voi olla, että ei ole merkitystä, kun on ollut 10 vuoden työkokemus täällä Yhdysvalloissa, maksaen veroja, täyttäen kaikki liput ja laput, mitä työpaikan hakemiseen ja normaaliin elämään liittyy, kun ottaa huomioon sen jälkeen, kun erosin, asuin yksin ja kaikki vuokrasopimukset, sähkölaskut, puhelinlaskut, televisio, kaikki auton ostot ja siihen liittyvät, minä olen ne itse tehnyt. Jos joku sanoo, että minun puheellani ja kokemuksellani ei ole mitään merkitystä, koska joku on syöttänyt pelkkää paskaa minun päähäni, niin voisin kyllä sanoa, että tällaisilla elämänkokemuksilla on merkitystä, kun itse joutuu kaikesta huolehtimaan ja erityisesti sen takia, että olen joutunut niin monen rikoksen uhriksi, koska jossain vaiheessa aina ihmisten mielipide on, että eihän sitten tarvitse välittää, kun se on hullu ja silloin rikoksia jossain, eikä mitään koskaan ole ollut. Ainainen painostus siitä, että ei menestyisi täällä toisessa maassa, ja koska ei ole tällainen urheiluhenkilö, joka tuo pokaaleja kotimaahansa. Minun maineeni nykyään perustuu pelkästään siihen, että olen itse aloittanut selvittämään tätä ja ottanut yhteyden niin ylös kuin vaan voi, eli presidentteihin sekä Suomesta että täällä Yhdysvalloissa. Ja mihin se on johtanut, niin siitä sitten kuullaan jatkuvasti uutisissa ja asian selvittäminen kestää vuosikausia tällä vauhdilla, mitä se tapahtuu, koska minua ei koskaan suoraan kuulustella eikä minun sanomisiani. Tässä Tarja Mäkinen Atlantasta.